ohjelmayhteistyössä mukana. Minkälainen persoona sä oot radiossa ja sit yksityiselämässä? Erittäin hyvä kysymys. Ne on osittain sama ja osittain eri. Totta kai sanoisin, että 95% se mitä radios kuullaan meikäläisen persoonasta on täysin samaa. Eli tämmönen vähän höveli, paikotellen hölmö, teknologiafriikki. Mut sit mä jätän sen 5%, mikä on kaikkea muuta kuin radiota, niin jätetään se salaisuudeksi niin kuin se jätetään radioskin. Miten sä oot päätynyt radioalalle? Mä päädyin radioalalle oikeastaan sattumalta. Musta piti tulla aikoinaan muusikko. Mähän tein musiikkihommia enemmän tuossa 2000-luvun alkupuoliskolla ja elättelin villejä unelmia siitä, että musta tulee popstara vielä joskus. Mutta jossain vaiheessa, tiedäkseni, kun se arjen realismi pamahti kasvojen eteen ja tajusi, että okei, musta ei popstaraa tule. Ja piti alkaa miettiä jotain muuta. Ja sit se oikein vähän niin kuin siinä vaiheessa, siinä taitekohdassa, niin kuin vahingossa, mutsini ehdotti, että mitä jos menisit radiokouluun kottamaan niin kuin pälpättäjää. Ja menin sinne ja innostuin ja jo, tässä sitä ollaan. Ootko sä studiohiiri vai pelifriikki? Kyllä mun täytyy varmaan sanoa, että studiohiiri. Mikä se on sun pelihistoria? Pelihistoria on alkanut aikoinaan, niin kuin varmaan monella muulla, niin Commodore 6 Nepalla. Ei sillä kasettiversiolla, vaan sillä diskettiversiolla aikoinaan. Mä olin aika nuori silloin ja mä en osannut käyttää sitä koneet, kun siinähän piti kaikennäköisiä jotain komentoja antaa sinne näppäin. Mä en osannut, mun broidin piti aina tulla pistää ne komennot, että mä pääsin pelaamaan. Mutta nämä oli mun ensimmäiset kosketukset pelaamiseen ja sen jälkeen tuli totta kai Game Boy, sillä pelattiin älyttömästi. Ja mun ensimmäinen oma kone oli joku 36 Nepa PC, jolla pelattiin sitten varmaan niinku... Olisikohan Ski or Die ollut tyyliin ensimmäisiä semmosia PC-pelejä, mitä mä oon pelannut. Nyt joku nörtti voi korjata varmaan 36 Nepalla, oliko silloin edes Ski or Dieta, vai oliko sitä ennen. Mutta se on eka peli, mitä mä oon pelannut. Minkälaisia pelejä sä tykkäät nykyään pelata? No täytyy sanoa, että kun lapsi on tullut talouteen, mulla on puolivuotias lapsi, niin pelaaminen on pikkasen jäänyt. Kaikki isät tietää, mistä mä puhun, mutta silloin kun mä kerkeen pelaamaan, niin mä ehdottomasti löydän itseni first person shootereiden parista, eli hyvä esimerkki esimerkiksi sanos nyt mikä on tämä Max Payne. Max Payne 3 on viimeisin peli, minkä mä oon vetänyt alusta loppuun. Ja oikeastaan edustaa hyvin semmosia pelejä, mitä mä tykkään pelata. Hyvin suoraviivasta räiskintää, ei liikaa ajattelua sopii mulle. Ohjelmayhteistyössä mukana.